Tallilla tapahtuu taas. Tällä kertaa täytyisi tutustua vähän niin kuin akun hapottamiseen sekä lataamiseen lyhyen videon muodossa. Mä oon siis moottorikelkkaan tilannut uuden akun ja se täytyisi täältä unboxata. Katsotaan vähän mitä täältä löytyy. Tässä on heti tää niin kuin akkuneste, battery fluid. Siellä lukee päällä, että this side up, eli tää puoli ylös, niin annetaan se olla noin. Ja otetaan täältä ohjeet. Nää on ehkä ihan hyvä lukea ennen kuin aletaan tätä akkua hapottamaan. Ja täältä löytyy juosa-akku. Pitäisi olla oikein kunnollinen moottorivehkeisiin tarkoitettu AGM-akku. Toi on siis tulos tähän mun kasetaseen Polariksen Assault Switchback moottorikelkkaan. Siellä oli tosiaan akku mennyt rikki, se vanha akku. Se oli tuolla, tuolla akkuteline. Pitäisi ehkä putsaa sitä, siellä on vähän tuommoista pintaruostetta. Eli tähän on tulossa nyt sitten uusi akku. Ja tää on ihan täysin sama akku kuin Polariksen niin kuin alkuperäinen akku, mutta siinä vaan on Polariksen lätkät, mutta niitä tässä ei tosiaankaan ole, mutta sehän ei tietenkään mitään haittaa. Koitetaan lukea vähän ohjeita läpi, että katsotaan mitä täällä sanotaan. Eli aloitetaan ykkösestä. Täytyy ottaa suoja sieltä pois. Kakkonen. Otetaan se elektrolyytti. Se täytyy ottaa varmasti pois. Sitä ei saa mitenkään puhkoon näemmä. Sitten se kaadetaan vaan tonne akun sisälle. Sitä ei saa myöskään irrottaa missään huonossa kulmassa eikä ottaa pois, ennen kuin se on täysin tyhjentynyt tuonne akun sisälle. Ja sitten myös sitä saa vähän taputtaa tällä tavalla, niin se sitten varmasti tyhjenee siitä. Ja sitten vaan laitetaan akkuun toi siili, eli siis tiiviste paikalleen. Ja sitä ei saa näemmä millään niin kuin hakata ja sitä ei saa yrittää aukastakaan. No tää on oikeastaan aika simppeli juttu. Hetkonen, katsotaan vielä, että oliko tässä jotain, että oliko tässä vielä tuosta akun lataamista jotain. Täällä ohjeessa lukee, että koska tää on 18 amperi tai vähän isompi oikeastaan, tää on 18,9 amperi, niin pitäisi pari tuntia tai tunti nyt vähintään odottaa, että se tavallaan laskeutuu se aine tonne. Tässä kohin mä heitän suojalasit naamalle, niin ei vaan sitten käy mitään ikävää aksidenttiä. Ja melkein laitan vielä ihan varuilta työhanskat käteen. En ole ihan varma kuinka vaarallista tuo elektrolyytti oikeasti on, mutta ollaan kuitenkin sellainen varovaisia. Otetaan sieltä suoja pois ja nyt sitten varovasti avataan tästä tää. Tää on kyllä aina vähän kuumottavaa itse näitä elektrolyyttejä tänne kaadella, vaikka ei tässä nyt sillä voi oikein mitään käydä, mutta silti tää on aika jännää. Ja käsittääkseni tällä ei nyt ole mitään väliä, että miten päin tän tänne pistää, koska samaa tavaraa näissä jokaisessa kuitenkin joka tapauksessa on. Eli otetaan täältä vaan tää suoja pois paikaltaan ja nyt ei missään nimessä saa koskea vielä näihin alumiinisiin tai mitä tää nyt onkaan, kiiltävät suojat täällä. Eli sitten vaan varovasti nostetaan se näin pystyyn ja katsotaan, että se asettuu sinne kohilleen näin ikään. Ja sitten se vaan painetaan sinne sillain, että se tälleen niin kuin kuuluu tuommoinen pieni ääni ja se lähtee sinne sitten uppoamaan. Eli näin se hoituu ja pidetään sitä koko ajan ihan suorassa, niin se varmasti valuu sinne niin kuin sen kuuluukin. Vaikka on kelkan akku kyseessä, niin toi on kuitenkin 18,9 amperituntia kooltaan toi akku ja 270 amperia se on se käynnistysvirta, eli aika paljon. Ja nyt täällä huomaa, että aika lailla tasatahtii ne, tällä ei lähtee pikkuhiljaa valumaan tuonne, mutta yksi tulee hieman jäljessä, mutta eihän se nyt mitään haittaa. Ja semmonen siisti leikkaus tähän, eli kattokaa, tässä on oikeasti mennyt varmaan lähemmäs 10 minuuttia. Ja nyt ehkä ihan 6-7-8 minuuttia varmaan. Niin ensimmäiset kolme on jo maalissa, mutta näillä muulla kolmella, niin näillä vähän kestää. Niin mä luulen, että nyt voi vähän taputtaa tänne. Ja kun ohjeessa oli, että vähän taputetaan, niin nyt sitten taputetaan. Hyvä suoritus, hyvä. Ootte melkein hei maalissa jo. Come on kaverit, come on. Ja nyt alkaa näyttää siltä, että hyvältä näyttää, eli mun mielestä siellä ei ole enää yhtään mitään. Mä vähän heiluttelen, että sieltä olisi varmasti kaikki tullut. Jes. Ja niin kuin huomaatte, mulla hukkuu äsken työhanskat johonkin, niin laitetaan ne takas paikalleen. Eli se on nyt kondiksessa. Niin nostetaan tää tästä suoraan ja käännetään se heti ympäri. Ja lyödään heti paikalleen vaan sitten tää suoja tänne. Do not open. Tätä ei tarvitse sitten enää ikinä avata. Mä luulen, että se on nyt siellä aika jämptisti kiinni. Mä koitan painella sen sillä, että se varmasti pysyy siellä. Nyt voi tässä vaiheessa ottaa varmaan suojalasit pois päästä ja kannattaa kädekin käydä peseen, vaikka on työhanskatkin ollut. Ja nyt täytyy vaan hetki sitten odotella, niin päästään sitä akkua lataamaan. Ja nyt näyttää siltä, että on kulunut tuntia, itse asiassa 11 minuuttia siitä, kun ollaan laitettu tonne akun sisälle ne nesteet, niin seuraavaksi voitaisiin torkita se laturiin. Eli nyt loppusuoralla ei tarvitse tehdä enää mitään muuta kuin laittaa tää latautumaan ja antaa olla siinä yön ylitte. Et latausaika on se 5-10 tuntia, mutta tämmösen älylaturin kanssa ei ole mitään ongelmaa, valta sitä pidempää. Ennen kuin mä törkkään tämän akkulaturin kiinni, niin täytyy huomioida se, että koska tällä pystyy lataamaan myös auton akkua,
niin nyt täytyy olla varma siitä, että se on tuolla moottoripyöräasetuksella, että se virta ei tule sieltä tavallaan liian ärhäkästi pihalle. Sanotaan se nyt vaikka näin. Akku on saatu hapotettua, nyt jätetään se vaan latautumaan yön ylitte. Eli tää on 12 voltin laturi, tuossa lukee 5 ampeeria, mutta se ei mun käsittääkseni lataa sitä ihan niin suurella teholla, koska täällä on tää moottoripyöräasetus. Mä toivon, että mä oon nyt oikeassa, mutta voin olla myös vääräskin, mutta kyllä se nyt tuolla älylaturilla toimii. Meidän toi osaa haistella aika tarkalleen sen akun tilan ja tietää kyllä, miten se pitää ladata. Eli täytyy tarkistaa, että siellä on kaikki vaan näin kiinni. Hyvältä näyttää. Eli tässä kohdin mä oikeastaan voinkin lähteä sitten kotio nukkumaan ja huomenna aamupäivällä tulee ihmettelemään, että kun akku on latautunut ja voidaan pikkuhiljaa asennella sitä sitten moottorikelkkaa. Mun nimi on tosiaan Juhrisin Kakkonen, jätä ihmeessä yläpäin, kun videolla itse kanavatilaukset on vielä tilannut. Tänne tulee koko marraskuun ajan, joka päivä tai ainakin mä yritän. Eli se on tämän videomaratonin haasteen idea, että joka päivä tulisi uutta lyhyttä videoa ja toivottavasti nämä olisi jollakin lailla ainakin hyödyllisiä ja informatiivisia. Eli tämä video olisi tässä, palataan jokin päivä uuden videon jälkeen asiaan, tai siis huomenna, juu kiitti ja kuitti, nyt menen sen atsakasi, eli hyvää yötä.